No tietysti se on suurempi riski aina kuin jos käsittelee raha-asioita. Se on rikolliselle sitten, jos se sattuu seuraava käyttäjä olemaan sitten jollain tapaa rikollisuuteen taipuvainen, niin käyttökelpoista sillä, että kiristää tämmöisillä tiedoilla, mitä sieltä saa, tai sitten käyttää hyväkseen esimerkiksi sun identiteettiä, että imitoi sinua. Varsinkin sitten, jos sinne laitteille ja tietokoneille on jäänyt tällaisia käyttäjätilejä avoimeksi, vaikkapa niin kuin pilvipalveluihin, Hotmailiin tai Googleen tai tällaiseen, missä on vielä sun tunnukset sisällä, että sen kun vaan klikkaat itse google.com. Tämä on sitten semmoinen vähän helposti pimentoon jäävä asia, että ne on siellä jossain koneen syöverissä tai kännykän syöverissä ne tiedot, mitä vaikka valokuvia ottanut kännykällä, sähköpostia lukenut kännykällä tai läppärillä käsitellyt aktiivisesti tietoa, neitä jää sinne massamuisteihin sitten muistiin, ja jos niitä ei pyyhitä, niin ne on sitten seuraavan käyttäjän luettavissa. Toinen keino, millä nyt sitten sen pyyhkimisen lisäksi pystyy suojaamaan omia tietoja, niin on tietojen salaus. Et pitää koko ajan ne salattuna siellä joko puhelimen muistissa tai tietokoneen muistissa, että kännyköissä alkaa olla jo niin vakio-ominaisuus, että ne, se muisti voi salata. No, jos niistä saa sen massamuistin irti tietokoneesta ehkä helpommin kuin kännyköistä, niin sen voi ottaa irti, se on melko varma. Mutta niin kuin yleisesti niin se ylikirjoittaminen, tiedon ylikirjoittaminen olisi se, niin kuin se semmoinen varmin keino. Sitten vielä tämä kännyköiden ylikirjoitus, sitten, että siinä ei pysty tällaisia erillisiä ylikirjoitussoftia yleensä ottaa, mutta ei ole tarveskaan, että niissä on myös sitten tämä tehdasasetusten palautus, että useimmissa kännyköissä se myös sitten turvallisella tavalla poistaa ne käyttäjän aiemmat sisällöt sieltä ja on sitten valmiina seuraavalle käyttäjälle ihan puhtaana pöydällä. Kyllä, ja elektroninen kuluttaja voi käyttää palveluita sitten, näitä on jo tarjolla kännyköiden kierrättämisiä ja tietokoneiden kierrättämisiä, jotka palvelut tarjoaa ja sitten huolehtii siitä, että se ylikirjoitetaan se tieto.